Nakit, nakit, nakit. Nämä saatanan kätyrit. Mä äsken vittu jouduin syömään nakkikastiketta. Mä en tiedä mitään niin oksettavaa kuin nakit. Niiden tekstuuri, niiden haju, niiden kaikki ominaisuudet on niin vitun oksettavia. Hyi vittu, miten kukaan voi syödä nakkeja? Siis mä otin nakkikeittoa, mä en pysty edes puremaan niitä nakkeja ajattelmatta oksennusta. Tuli ihan järkyttävän paha olo. Siis hyi vittu. <coughs> en mä voi Mä luulen, että nakit on lapsena sitonut mut kiinni ja tunkenut mut johonkin kellariin ja raiskannut mut. Kukaan muu ihminen ei vihaa nakkeja näin paljon. Joten mä omistan tämän videon nakkien vihaamiselle. Kirjoittakaa tonne kommentteihin kaikista ilkeimmät mahdolliset kommentit nakeista. Hyi helvetti, kuinka joku pystyy yksinkertaisesti sulattamaan nakkeja. Jos sä syöt nakkeja, sä olet psykopaatti. Tietääkö kukaan edes, mistä nakit on tehty? Ne on varmaan vaan sian oksennusta ja paskaa iskettynä yhteen tötteröön. Mä oon niinku Batman, mutta rikollisten sijaan mä vihaan nakkeja. Kaikki nakit, vapiskaa, sillä teidän aikanne on koittanut. Ja nyt te siellä luulette, että tää on joku meemi. Mutta ei, mä olen täysin tosissani. Mä toivon, että joka ikinen nakki tässä universumissa kuolee.